Moro! Mä oon Saarella Janne ja tällä videolla käsitellään Jeesuksen ylösnousemusta vastaan esitettyjä vaihtoehtohypoteeseja eli kilpailevia selitysmalleja. Jeesuksen ylösnousemus on kristikunnan kulmakivi. Kun Jeesus kuoli ristillä pääsiäisenä vuonna 30, niin hänet haudattiin Joosef Arimatialaisen yksityishautahan, ja tämä nimenomainen hauta löytyi sunnuntai-aamuna tyhjänä. Välittömästi tämän jälkeen alkoi sitten myöskin ylösnouseen Jeesuksen ruumiilliset ylösnousemusilmestykset, ja hän ilmestyi monille seuraajilleen reilu kuukauden aikana ja vakuutti heidät siitä, että hän on voittanut kuoleman. Sen lisäksi, että Jeesus ilmestyi hänen lähimmille seuraajilleen elossa, hän ilmestyi myös kahdelle skeptikolle, jotka eivät olleet Jeesuksen seuraajia. Toinen heistä oli merkittävin Jeesusliikkeen vainoaja Saul Tarsolainen ja toinen heistä oli Jeesuksen oma veli Jaakob. Alusta saakka monet on kuitenkin pyrkinyt selittämään ylösnousemuksen pois vetoamalla niin sanotusti naturalistisiin eli luonnollisiin selityksiin. Tämä projekti on kuitenkin aina johtanut salaliittoteorioita muistuttaviin hyvin epäuskottaviin ajatusviritelmiin. Tällä videolla esitelläänkin 4 ongelmallista vaihtoehtoista selitystä Jeesuksen ylösnousemukselle, jotka on kuitenkin kaikki ajan kanssa kaatunut. Ensimmäisen teorian mukaan Jeesus ei oikeasti kuollut ristillä lainkaan. Toisen teorian mukaan opetuslapset varasti Jeesuksen ruumiin ja valehteli hänen ilmestymisistänsä. Kolmannen teorian mukaan ylösnousemus on pelkkä legenda. Ja 4. teorian mukaan nämä ylösnousemusilmestykset oli ainoastaan hallusinaatioita. Me käydään lyhyesti läpi nämä 4 teoriaa ja mä osoitan niissä olevat pääheikkoudet. Ensimmäisen teorian mukaan Jeesus ei oikeasti kuollut ristillä lainkaan, vaan hän tokeni haudas ja pakeni. Tämä oli noin 200 vuotta sitten hetkellisesti kaikkein merkittävin vaihtoehtoteoria Jeesuksen ylösnousemukselle. Kuitenkin saksalainen teologi David Strauss osoitti tämän teorian massiiviset ongelmat, jonka jälkeen tätä teoriaa ei ole käytännössä noin 150 vuoteen esitetty oikeastaan lainkaan. Ja tässä on muutama syy, miksi näin. Ensinnäkin antiikin ajalta ei ole säilynyt yhtä ainoaa esimerkkiä siitä, että kukaan olisi koskaan selvinnyt elos ristiinnaulittamisprosessista, jos se vietiin kunnollisesti loppuun saakka. Mitään todisteita ei ole siitä, että kukaan olisi selvinnyt ristiltä ikinä. Toiseksi ristiinnaulittujen oli pakko liikkua ristillä ylös-alaista liikettä, jos he halusivat ylipäätään hengittää. Näin ollen roomalainen sotilas erotti melko helposti sen, onko joku kuollut ristillä vai ei. Henkilö oli kuollut, jos hän lopetti liikkumisen. Ja tästä syystä myöskin kuolemaa nopeutettiin tarvittaessa murskaamalla näiden henkilöiden sääriluut, jotta ne ei enää voinut tehdä tätä liikettä, joka sitten johti tukehtumiskuolemahan. Näin ollen pelkästään liikkumattomuus ristillä oli merkki siitä, että henkilö on menehtynyt, joskin kuolema varmistettiin sitten vielä näissä tapauksissa, ja Jeesuksen kohdalla tämä tehtiin työntämällä keihäs hänen kylkehen, joka meni sydämeen asti. Kolmas ongelma tässä teoriassa on se, että jos Jeesus olisi nippanappa pysynyt hengissä, ja hän olisi vain poistunut haudasta, niin yksikään opetuslapsi ei olisi koskaan alkanut uskomaan, että Jeesus on nyt voittanut kuoleman. He olisivat sen sijaan ajatellut, että hyvänen aika, sä et kuollut oikeastaan lainkaan, mutta tämä ei ole ylösnousemus. Näin ollen nykyään jopa skeptisimmät Uuden testamentin tutkijat ymmärtää, että Jeesus todella kuoli roomalaisten sotilaiden ympäröimänä ristillä. Vaihtoehto 2. Opetuslapset varasti Jeesuksen ruumiin ja he valehteli hänen ylösnousemusilmestyksistänsä. Tämä teoria itse asiassa esitetään jo Matteuksen evankeliumissa, ja evankeliumi sanoo, että alusta saakka, kun Jeesuksen hauta löytyi tyhjänä, juutalaiset vastusti opetuslasten saarnaa väittämällä juuri näin, että opetuslapset on itse varastanut Jeesuksen ruumiin.
Tämä teoria on kuitenkin niin kyseenalainen, että sen kannattajia on historian varrella ollut hyvin vähän. Ja teorian suurimmat ongelmat on seuraavat. Ensimmäinen ilmeinen ongelma on se, että opetuslapsilla ei yksinkertaisesti ollut mitään motiivia tai syytä tehdä näin. Ja oikeastaan tämä teoria kaatuu jo tähän. Toiseksi opetuslapset joutui alusta saakka maksamaan aika paljon tästä heidän julistuksestaan, ja itse asiassa osa heistä kuoli jo marttyyrinä, kuten Jaakob jo itse asiassa 10 vuotta myöhemmin. Nykyään kaikki, jopa skeptisimmät tutkijat, on yhtä mieltä siitä, että opetuslasten kokemus siitä, että Jeesus on ilmestynyt heille kuolemansa jälkeen, oli vilpitön. Eli opetuslapset ei olleet valehtelijoita, vaan he oikeasti uskoo, että Jeesus on ilmestynyt heille. Ja kuten todettu, kaikki on tästä nykyään samaa mieltä. Ja kolmanneksi, tämä teoria ei pysty selittämään sitä muutosta, joka tapahtuu Jaakobis, Jeesuksen veljes, eikä se pysty selittämään Saul Tarsolaisessa tapahtunutta muutosta, eli Paavalin mielenmuutosta. Ja näin ollen tämä teoria onkin kaikkein heikoin näistä naturalistisista vaihtoehdoista, ja se on nykyään yksimielisesti hylätty. Naturalistinen vaihtoehtoteoria numero 3 on se, että ylösnousemus on pelkkä legenda. Noin 200 vuotta sitten monet Uuden testamentin tutkijat innostui hakemaan analogioita eli vastaavuuksia Jeesuksen ylösnousemukselle muista sinä aikana mahdollisesti esillä olleista ajatussuuntauksista. Edelleen netissä kiertää väitteitä, jonka mukaan ylösnousemusajatus on ainoastaan lainattua kamaa muista myyteistä, ja kuka Jumala sitten onkaan kyseessä, niin riippuu kuka tämän myytin esittää. Tällainen teoria on kuitenkin nykyään hylätty melko yksimielisesti ja monesta hyvästä syystä. Ensimmäinen ongelma tässä teoriassa on se, että meillä ei itse asiassa ole riittävästi todisteita siitä, että tällaisia kuolevia ja ylösnouseita jumalia olisi ylipäätään tunnettu ennen ensimmäistä vuosisataa. Näin on monet tällaiset väitetyt analogiat eli vastaavuudet itse asiassa ilmestyy historiallisiin lähteisiin vasta Jeesuksen ajan jälkeen, joten ne ei ole luonnollisestikaan voinut vaikuttaa Uuden testamentin teksteihin. Toiseksi kaikissa sellaisissa merkittävissä pakanallisissa kertomuksissa on itse asiassa kysymys myyteistä, myyttisistä hahmoista, jotka on elänyt jossain kaukana myyttisessä menneisyydessä, mutta Jeesus-kertomus on totaalisen erilainen. Jeesus ei ollut myyttinen henkilö, vaan historiallinen henkilö, joka oli itse asiassa ristiinnaulittu roomalaisen prefektin Pontius Pilatuksen toimesta tai käskystä aivan muutama vuosi aiemmin. Näitä kertomuksia ei itse asiassa voi edes verrata keskenään. Kolmanneksi, Uusi testamentti opettaa, että syy opetuslasten uskoon ja siihen uskon sisältöön oli se, mitä he näki, ei siinä, mitä he lainas jostakin. Ja viimeiseksi, kaikissa näissä muissa tapauksissa ja väitetyssä esimerkissä puuttuu varhainen ja hyvin tuettu historiallinen data, toisin kuin Jeesuksen ylösnousemuksen kohdalla, johon tätä dataa on melkoisen paljon. Lopuksi viimeinen vaihtoehtoteoria numero 4 on se, että nämä ilmestykset Jeesuksesta elossa oli itse asiassa vain hallusinaatioita, ei todellisia ilmestymisiä. Tämä on ehkä tunnetuin vastaväite ollut jo 1800-luvulta lähtien. Eli ajatus on se, että Jeesus oikeasti pysyi kuolleena ja opetuslapsilla oli hallusinaatioita Jeesuksesta. Paavalin kääntyminen taas monesti selitetään sillä lailla, että hänellä oli huono omatunto ja hän painii syyttävän omantunnon kanssa. Se johti tavalla tai toisella hänet sitten hallunisoimaan Jeesuksen. Tämä teoria on kuitenkin hyvin puutteellinen sen suuresta suosiosta huolimatta. Ensimmäinen ongelma on se, että tämä hypoteesi ei mitenkään ratkaise Jeesuksen tyhjää hautaa. Eli ratkaistakseen tyhjän haudan arvoitus sun täytyy kasata jokin muu selitysmalli. Toiseksi aiheen ammattilaiset, psykiatrit ja psykologit
on melko yksimielisiä siitä, että joukkohallusinaatioita ei itse asiassa tapahdu juuri siitä syystä, että hallusinaatio syntyy kunkin henkilön omien aivotilojen seurauksena. Esimerkiksi kliinisen psykologian professori Gary Sipky on sanonut, että kun hän on lukenut aiheen ammattikirjallisuutta, niin hän sanoo, että hän ei ole koskaan törmännyt joukkohallusinaatioon. Ja ongelma on nyt siinä, että Jeesus nimenomaan ilmestyi monesti suurille joukoille kerrallaan. Monta ihmistä kerralla näki Jeesuksen elossa. Tätä ei voi selittää hallusinaatiolla. Kolmanneksi, mitä tulee Paavalin kääntymykseen, niin meillä ei itse asiassa ole mitään todisteita siitä, että Paavali olisi paininut syyllisen oman tunnon kanssa. Päinvastoin, meillä on Paavalin oma kirje, Filippiläiskirje, jonka luvussa 3 hän nimenomaan käy läpi omaa menneisyyttä ja sanoo, hänellä ei ollut mitään omatunto-ongelmia ennen kääntymystänsä. Näin ollen tällainen Paavalin syyllisyyskompleksi ei perustu oikeastaan mihinkään muuhun kuin tutkijoiden mielikuvitukseen. Ja viimeinen huomio on se, että nykyään ymmärretään melko laajasti se, että nämä Jeesuksen ylösnousemusilmestykset oli nimenomaan ruumiillisia ilmestyksiä. Jeesus oli oikeasti ja konkreettisesti ja aineellisesti opetuslasten keskellä. Ja hän jätti siitä jopa konkreettisia jälkiä taaksensa. Näistä syistä hallusinaatiohypoteesikaan ei toimi. No, tämä oli vain tällainen lyhyt läpileikkaus siitä, miksi naturalistiset vaihtoehtoteoriat ei ole pystynyt selittämään historiallista dataa liittyen Jeesuksen ylösnousemukseen. Jos tämä aihe kiinnostaa sinua enemmän, niin Gary Habermas, erittäin tunnettu ylösnousemustutkija, on juuri julkaissut tästä aiheesta miltei 900-sivuisen kirjan On the Resurrection Refutations, eli ylösnousemuksesta vastaväitteet. Mä oon tehnyt tästä kirjasta esittelyn Eksegeettinen safari-nimiselle blogille. Sä voit sukeltaa tarkemmin muihinkin olemassa oleviin vaihtoehtoselityksiin ja tutustua siihen, miksi ne kaikki on epäonnistunut. Linkki tähän kirjaesittelyyn löytyy tämän videon alta. Kiitos kun olit mukana. Moi!